Niko Lahtinen, tällä kaudella KV:n paidassa, mikä sai miehen siirtymään Tampereelle? No ihan kiva päästä lähelle kotiin, että Hämeenlinnassa kun asuu, niin taas hyvin vieressä. Että sen takia tänne sitten tulin. Että. Ja ihan ensimmäistä kertaa, että KV-paidassa ole viimeisellä KV-mestiskaudella taisit pari peliä käydä täällä lainalla pelaamassa. No, se oli siis Suomi-sarjakaudella. Joo, Suomi-sarjakaudella kävin silloin pari peliä lainalla. Joo. Se on. Ne oli ensikosketukset tähän jengiin. Mestiksessä on ollut koko aika nouseva trendi tuon sinun pisteiden ja varsinkin maalien suhteen. Jatkuuko tuo nouseva trendi täällä Tampereella? No, totta kai, että sen eteen on tehty hommia. Että se olisi niin kuin tarkoitus, että koko aika käydä osoittaa ylöspäin. Että. Mennään sitä kohti. Kuinka paljon vielä houkuttaa pelata niin hyvin, että pääsee liikaankin yrittämään? No totta kai sitä tässä on nyt sitäkin kohti tehdään töitä. Että katsotaan riittääkö rahkeet sitten sinne. Että. Tällä kaudella on aika paljon Mestiksestä lähtenyt pelaajia myöskin tuonne Keski-Eurooppaan. Oliko sinulla missään vaiheessa hinkua sinne lähteä? No ei ainakaan toistaiseksi vielä. Että jossain vaiheessa sitten ehkä, mutta ei ole vielä kyllä semmoista tullut, että sinne haluaisi. Miltä tämä KV nyt vaikuttaa? Tässä on aika paljon ollut ainakin alussa nuoria kavereita rinnalla. Joo, nuori jengi, mutta sitä kautta myös niin kuin nälkäinen, että kaikki haluaa vähän niin kuin näyttää mennä eteenpäin. Että se on ihan positiivinen homma, että ketään ei ole. Kaikki on täällä niin kuin tosissaan hommissa, että se on aina positiivista. Kuinkas noi harjoituspelit on mennyt? No, vähän vaihtelevasti, no, harkkamatseja, että vähän ollut maalinteossa meidän jengille vaikeuksia, mutta kyllähän niin sieltä tulee, on paikkoja saatu luotua, niin saadaan tehtyä sitten niitä maalejakin, niin aletaan pelejä voittaa vielä enemmän. Että. Ja ei kai vielä tässä elo-syyskuun vaihteessa tarvitse pelin ollakaan ihan huomissaan. Joo, eihän tässä vaiheessa ei vielä yhtäkään kannua nostella. Että mennään sitä syksyä kohti sitten, ei kun kevättä siis, sorry. Tällä viikolla kaksi peliä Kiekko-Vantaata vastaan, ensin Vantaalla ja sitten täällä Hakametsässä. Onko yhtään tullut tsekattua, että millainen joukkue siellä Jokereiden farmilla nyt oikein on? Ei ole tullut oikein katseltua, että ketä siellä pelailee. Muutama tuttu äijä, mutta kiva päästä mittaan niiden kondissa ja nähdä, missä ne menee tällä hetkellä. Ja no, hyvä mittari meillekin kyllä. Että. Mitäs mieltä olet KV-valmentaja Juuso Haal? Hänkin uutena tuli joukkueeseen. Kuinka hyvin olet päässyt jo sinuiksi hänen kanssaan? Ihan intohimoinen kiekkojätkä, että tykkään kyllä, että on niinku tosissaan tuossa hommassa, että mä tykkään siitä kyllä paljon, että se on niinku just intohimoinen tätä lajia kohtaan. Vie varmasti meitä kaikki eteenpäin. Tämä viikko varmasti harjoitellaan sitä maalintekoa, joka tuolla Heinolassa vähän tökki, niin mitä luulet, joko Kiekko-Vantaata vastaan sitten verkot heiluu oikein kunnolla? No toivotaan ainakin, että heiluu. Koitetaan reenaa sen verran hyvin, että saadaan paljon toistoa sisään ja paljon hyviä suorituksia tuossa reeneissä, niin ne siirtyy sitten siitä peleihinkin. Että. Näin. Mitä mieltä olet KV:n huollosta? Puhutaan, että miehet ovat jo 30-luvulta asti hoitaneet KV:n huoltoa. Pitääkö tämä paikkansa? Vähän vanhoja ja raihnahia ja se ne on. Että, en tiedä miten niillä hommatkin. Että saa nähdä, että loppukaudesta voi alkaa vähän jalka painaa pojilla, mutta toivottavasti jaksaa tämän kauden ainakin vielä. Eli te nuoremmat pelaajat pysytte kuitenkin heidän jutuissaan mukana? Joo, kyllä vähän huonompiahan niillä on ne jutut, mutta kyllä ne menee vielä. Että. Selvä, kiitoksia tsemppiä kauteen. Kiitoksia.